No niin, eli siirrytään ihan viralliseen ohjelmaan. Ja siinä on sitten semmoinen jokaisella tähtipäivillä, tai ei nyt ihan jokaisella, mutta hyvin pitkään odotettu perinne tähtipäiviltä on Stellartien luovuttaminen. Ja nytten ensimmäisenä luovutetaan vuoden havainto. Ja vuoden havainto luovutetaan 2 henkilölle. Joko arvaatte ketään? Pari minuutin tauko. Kohta kerron. Palkinto luovutetaan merkittävistä Ylä-Salaman havainnoista kesältä 2010. Aki Taavitsainen ja Jani Lauanne. Tässä on kunniakirja. Ja sitten on se. Minkälaisen palkinnon? No, kunniakirjoja. Sitten ansiokas havaintotoiminta. Ansiokas tähtivalokuvaustoiminta aurinkokunnan ja syvän taivaan alalla. Tapio Lahtinen. Onneksi olkoon. Kunniakirja ja Joo, olin aika hämmästynyt, kun kuulin, että tämmöinen kunnia minulle on osoitettu, varsinkin kun katsoo aikaisempia palkinnon saajia, niin aika kovassa seurassa on, että IPT, Kehusmaata, Joutsasta ja ketä kaikkea siellä onkaan ollut. Hieno juttu, että en olisi ikinä kuvitellut, että näin pääsee käymään. Ja hieno siinäkin mielessä, että nyt on ollut vähän semmoista niin kuin suvantovaihetta olosuhteiden ja muusta syystä, että tämä antaa motivaatiota, että voi miettiä, että mihin suuntaan harrastusta vie tästä eteenpäin. Ja lopuksi ihan niin kuin Oscar-juhlissakin, niin haluan tietysti kiittää 100 ihmistä tästä, ei vaan lähinnä haluan kiittää erityisesti vaimoa, joka on täällä, ja muuta perhettä, joka on kestänyt tätä kummallista harrastusta. Tosiaan, niin siellä on kolisteltu, mulla on tämmöinen parvekiokselatorjo, että siellä on yllä kolisteltu ja välillä on saatu kylmyyttäkin kärsiä, mutta kiitoksia kärsivällisyydestä. Siis aivan huippua siis. Tää on just sitä, mitä me harrastajat tehdään siis. Me töllötellään taivaalle ja sitten me joskus nähdään jotain ihmeellistä. Mun vaimo sanoi mulle joskus elokuussa, että mitä ihmettä sä siellä tietokoneella nyprät. Meillä on Janin kanssa semmonen pikku juttu. Ei se sitä sitten tiennyt silleen. Sitten se juttu eteni, se tehdään taitaa olla vähän isompikin juttu. Joo.
Sitten se eteni ja eteni ja eteni. Sitten kun se paljasi, perhana, teillä oli iso juttu. Ja sitten siinä vitsinä olikin se, että aluksi ne ei arvostanut, nyt ne ehkä vähän arvostaa. Tää oli aivan huippujuttu meidän harrastajille. Ei muuta kuin harrastajat lisää tällaisia. Kiitos kaikille ja kiitos perheille ja kiitos lapsille ja vaimolle. Että Janilla ja mulla kummallakin 3 lasta, vaimo, niin kuin ymmärrätte, perhekiireitä, mutta silti ukot jaksaa. Kiitos. Lyhyestä virsikaunis, eli kiitos.